Pari 262, Ravi Mehta, Anna-Kaisa Haapanen, Nix Dancing Lahti. Ja pari 263, Johannes Org, Natalia Org, Krause, Tantsukool, Tallinn. Kaikki valmiina, joten eiköhän aloita hitaalla valssilla. Olkaa hyvä. Kiitokset kauniista valssista. Ja seuraavana otamme teille hiukan tulisempaa tangoa. Olkaa hyvä. Oli hienoa, että olemme saaneet tänne kilpailuun myös kansainvälistä väriä, eli tuolta etelärannikolta Suomenlahden toiselta puolelta. Toivotamme lämpimästi tervetulleeksi Johanneksen ja Natalian Tallinnan suunnalta. Ja seuraavaksi parit pääsevät tanssimaan meille Wienin-valssin. Olkaa hyvä.
kiitokset viineristä ja sieltä leivonnaista, jos ei nyt ihan viineriä, mutta jotain muuta leivonnaistahan on tuolla kahviossa tarjolla ja kahvio sijaitsee tuolla ylimmässä kerroksessa, joten kipin kapin sitten kahvihammasta kun kolottaa, niin siihen suuntaan. Ihan pienen hetken annamme pareille vähän hengähdystaukoa tämän tiukan viinerin jälkeen ja kerrotaan siellä, että tuolla vasemmassa kulmassa on myös tanssitarvikemyyntiä, että jos on kenkiä tai tarvikkeita vailla, niin sieltä sitten ostoksille. Eiköhän se happi kulje jo sen verran, että pistetään eteenpäin ja kaunis Slow Fox on tulossa seuraavaksi. Olkaa hyvä. Näin kauniisti parit tanssivat Slow Foxin tahdissa, vaikka musiikissa laulettiinkin, että walking on sunshine, mutta enemmän se oli tanssia. Ja sitten viimeisempänä tanssina teille kvikkari, eli quickstep. Ja muistuttelen taas, että palkinnot teillekin jaetaan tämän tanssin jälkeen, joten siirrytte tuonne päätyyn sitten, kun olette saaneet urakkanne ohitse. Mutta olkaa hyvä, quickstep. Kiitokset seniori 5TA. Ja menkää odottelemaan palkintojen jakoja sillä aikaa, kun seniori 3CA-vakiot valmistautuvat omaan urakkaansa. Ja siellähän on tanssit 2 erässä.